Moro. Oi moro. Se on raaka kananmuna. Tää on raakaa kananmunaa siellä. Ei vittu. Ykkösana alas. Haisen milkkä. No, sitten on paska. Meneekö kolmosena alas? Ykäällä eli kamoon. Ok. 1, 2, 3. Hyi helvetti! Niin paha ollut. No oli, hyi saatana! Se tuntuu, että se on kuin spermakräätti suussa. Ei helvetti! Mitä? Vedetäänkö toinen? Häh? Vedetäänkö toinen? Joo,